Tosiaan kiitos just sulle, kun katsoit videon tännekin saakka. Muista ihmeessä, että peukku pystyy, jos tykkäät jonkunlaista pienosta selöstä ja jostain muustakin. Ja heitä ihmeessä kanavatilauksen ilmoituksilla netissä on mitään. Ja hei, mulla on tulossa, mä aion tehdä teille My Day-videon, niin teidän ei tarvitse murehtia siitä. Ja tänne kanavalle tulee vähän kaikenlaista sisältöä muutakin kuin pienoa, mutta on niinku pieno joulukalenteri. Ja siitä puheen ollen, käykää laittaa mun yhteisövälilehteen jotain biisejä, joita mä ehkä voisin soittaa tässä joulukalenterissa vielä tulevina päivinä, jotka ehkä kiinnostaisi teitäkin. Ja joo, ei mulla muuta. Tilatkaa kanavailmoituksille, kyllä tiedätte. Palaillaan, moikka.